Joo, eli moikka! Nyt mä päätin tänään tehdä sitten varustepostauksen, koska niitä tavaroita on yksinkertaisesti niin paljon. Ja mä päätin sitten tehdä näistä yksitellen, niin jos me aloitetaan tästä satulasta. Monesta satulasta tässä on meidän panssarit, 2 erillistä panssaria. Tässä on ihan musta peruspanssari ja lattialle. Sitten on tämmönen Horse-Innin samanvärinen kuin toi satula melkeinpä, niin hieno panssari. Ollut tosi hyvä. Tää on tosiaan 5 senttiä vähän liian pitkä, että toi täytyisi ostaa 5 senttiä lyhkäisen 120 senttinen, mutta sitten on ihan tämmönen yksinkertainen tummanruskea satulavyö, nahkanen, mitä mä käytän joka päivä. Siltä se näyttääkin vähän. Ja sitten on estesatulana on mun Hervé Godignon satula, joka on niinku sohvassa istuisi. Tää on mun rakkauspakkaus, ei täällä voi muuta sanoa. Ja tässä on sitten mun Sprengerin jalustimet, jotka on ollut tosi hyvät. Oho, mamma taas yskii. Mikähän sitä taas on? No. Niin, eli Sprengerin jalustimet ja sitten tässä on meidän karvaromaani. Ihan tämmönen joku Sherpa Genuine merkkinen ja nyt mä pätkäsen tän videon ja pistetäänpäs toinen satula esille. Sitten tässä on meidän koulusatula. Chaldin Millennium, musta koulusatula. Mä aluksi en tykännyt tästä ollenkaan, kun äiti osti tän itsellensä ja mä en tykännyt tästä ollenkaan. Jotenkin nämä tuet oli niin jyrkät, mutta sitten kerran mä vaan satuin meneen tällä ja mä rakastuin tähän ja on siitä päivästä lähtien mennyt ja on ollut kyllä ihan hyvä satula, että harmillisesti vaan ei sovi Tessan selkään, koska tää on vähän täältä liian korkea, niin jää Tessalle sitten täältä takaa vähän liian kaarivaksi. Ja muutenkin vähän liikaa säkätilaa sille, kun sitä ei ole säkää melkein ollenkaan. Niin. Mutta semmonen satula. Sitten siirrytään noihin suitsiin, kun niitä on jonkun verran. Eli tässä on Tessan suitset, tämmöiset Clarence Housein meksikolaiset suitset, ihan perus tummanruskeet. Ja sitten on Globuksen, tässä on muuten todella pehmeitä niskahihna, tämmönen ihanan paksu. Ja ihan perus tommoset perussuitset, siellä on muuten kiinni toi martingali, mutta ihan perussuitset tällaiset. Ja sitten jos vaihdetaan. Vaihdetaan ja otetaan täältä punaivan suitset. Mä saan ne täältä. Että kun toi mamma nyt yskii. Se on näköjään saanut kuivaa heinää aamulla. Sä ei antaa yhtään kuivaa heinää, muuten se rupee heti yskii. Voi, tää talvi on niin ihana aikaa. No, varmaan teillä muitakin jollakin on ongelmana hevosen yskiminen nyt talvisi. No, tässä on aivan suitset myös. Ja nämä on Gold Medalin suitset. Tässä on tämmöset hienot timantit täällä sivuissa. Mustat. Ja sitten mä käytän sillä aina näitä kumipiuhoja aina alkuun, kun nää on aika kätevät. Se on tosi vaikeaa mennä perään tuonne vielä, niin ne auttaa sitten siinä ratsastettavuudessa. Sitten Zeuksen suitset. Eli Eurohunterin tällaiset perussuitset. Tuossa on kans vähän bling blingiä, niin kuin kaikissa muissa, tämmönen paksu turparemmi. Ja sitten meksikolaiset, missä on tietenkin myöskin bling blingiä ja ihan tommoset normaalit tummanruskeet. Ja sit siirrytään Urkon suitsiin. Sillä on kanget tuolla, mutta jaksanut nyt tuoda niitä tänne näin. Eli siinä on Urkon perussuitsit, mitä mä käytän, kauhea karvapehmuste, kun teistä painan niskaa ja täällä on muutenkin tosi pehmeitä niskan kohdat täältä. Mä tykkään näistä suitsista ihan hirveesti. Ja sitten viimeisenä on Uffen suitset. Tähän kanssa. Uffen suitset ostin viime vuonna sille Hööksistä tämmöset Clarence Housein mustat perussuitset. Se on hieno toi kiltonahkaa tää. Ei sitä varmaan edes näe. No joo, näkee sitä vähän. No, kiltonahkaa ja sitten Uffen meksikolaiset, myös Horse-Innin meksikolaiset. Jos joku on kiinnostunut ostaa, niin
niin täytyisi löytää vähän pienempi. Tää on aika pitkä taalaturpis tästä, niin sen takia mä vähän niinku vaihtaisin niitä, mutta joo, ei mikään kiire on niillä, että jos ei mene kaupaksi, niin ei mikään kiire. Joo, eli sitten siirrytään suojiin. Sitten suojissa valitan, en ole pessy näitä kyllä, en ole paljon tarvinnutkaan näillä pakkasilla. Meillä oli ihan tämmöset perusostettiin Kotimäki Pörjäsistä ostettiin ja Zeus teki sitten jälkensä kyllä tähän näin. Tällainen kiitettävästi. Nämä on ihan kivat tämmöset. Käydään hyppäämässä, niin niitä käyttää. Ja sitten täällä on valkoiset etusuojat ja sitten nämä huippulaadukkaat hamsterin punaiset suojat. Ja sitten täältä löytyy mustatkin vielä, ja mikä on muuten kestänyt ihan sairaan kauan, ei ole mennyt miksikään. Ja sitten siihen sopivat mustat takasuojat ja valkoiset sitten tuolla. Ja sitten täällä alhaalla on vielä Eskadronin mustat, tai mikä mustat, kun ruskeat jännesuojat, ja sitten on USGn tällaiset koulusuojat ja Zaldin takajalan suojat ja niin, ja täällä on vielä nämä Eskadronin takaiset, mitkä sopii nyt sitten näiden kanssa. Niin. Sitten tuolla on kenttäsuojat, ne on kooli ja isot, ne täytyy kans myydä pois, kun ne on L-koko. Ja niitä on kyllä kuin vuoden käytetty, mutta ei sitäkään. Aivan liian isot. Joo.